Okei, Hangon regatta 2026 saatu purjehdittua valmiiksi ja tässä on 3 regattavoittajaa, eli 5-, 8- ja 6-luokan voittajat. Onnittelut kaikille. Kiitoksia. Kiitos. Roni, minkälainen oli 5-ten regatta tällä kertaa? Kyllä se oli mielenkiintoinen niin kuin ollut aina, että kovia vastustajia, paljon veneitä, oli tänäkin vuonna 13 venettä radalla ja ihan viimeisessä lähdössä ratkaistiin palkintosijat tänäkin, että tiukkaa vääntöä aivan loppuun asti ja Hyvä. huikeita kilpailijoita todella näin. Hyvä. Oliko teillä sama jengi koko viikonloppu vai vaihdoitteko? Meillä vaihtui, me oli perjantaina oli mun poika Sebastian mukana ja sitten Johanssonin Tomppi oli sitten meillä lauantaina sunnuntaina mukana. Olympia kultamitalisti tarvittiin, että regattavoitto irti. No se kertoo hyvin paljon tuosta tasosta, mitä meillä on luokassa. Ei siellä helpolla pärjää. Joo. No mutta hienoa, onneksi olkoon. Kiitos. Miten nämä kelit? Niin kuin tuolla oli tänään puhetta, niin oli 4 vuoden aikaa paitsi lunta ei tullut. Että kyllä oli aurinkoa, ukkosta, sadetta, tyyntä, tuulta. Kaikki mahtui 3 päivää kyllä. Piti kyllä mielenkiintoisena. Kaikkina päivinä päästiin kuitenkin purjehtiin, se on pääasia. Mites Timo, mitä jää päällimmäiseksi tästä regatasta mieleen? Tämähän on niinku kesän kohokohta Hangon regatta. Ja tämä on tietyllä tavalla semmoinen purjehduksen juhla. Ja täällä ei ole edes tärkeää, miten sijoittuu, kunhan osallistuu. Ja mä oon aina sanonut sitä, että pitäisi juhlia niitä, jotka ei voita, koska he tekevät kilpailun. Aivan, hyvin sanottu. Ja sä kiittelit myös keliolosuhteita, että kaikkea oli tarjolla. Kyllä. Tämä päivän viimeinen hän voitettiin sillä, kun tuuli siirtäisi 30 astetta ja me kaikkien hämmästykseksi ventattiin muiden taakse. Ja ajettiin ylämerkille. Okei, eli pieniä muutoksia oli tuulessa matkan varrella. Onko maissa ollut mitään mainitsemisen arvosta? Hyviä illallisia, hauskoja juhlia? Tietysti aina pitää osallistua tälle regattadinnerille. Se olisi kaikkien purjehtijoiden velvollisuus. Joo, mä oon samaa mieltä. Kyllä. No Viivi, merenneito sai merenneito pokaalin, tai onko se pokaali? Se on pienoismalli. Miltä tuntuu? No ihan hyvältä. Me just mietittiin, että mä luulen, että merenneito ei oo voittanut nyt. Me ollaan oltu aina 2. tai 3, niin tää oli nyt onnistunut ja oli aika hauska, koska kun me tultiin rantaan, niin me onniteltiin Lisbettiä, että onneksi olkoon kun te voititte ja sitten ne huusi vähän aikaa sieltä sen päästä, että te voititte. Et meillä oli kyllä aika tasainen ja kaikilla oli aika paljon pisteitä myös, koska osa oli siellä, me oltiin yhdessä lähdössä melkein viimeisiä ja sitten seuraavassa lähdössä taas niinku kärjessä, niin se oli ihan hauskaa. Olosuhteet oli aika mielenkiintoiset. Kyllä. No niin, joo, mutta merenneito sai nyt sitten merenneitoon kiinnityksen ensimmäisen kerran. Kyllä. Oliko teillä vakkari porukka vai? No ei ollut. Meillä puuttuu taktikko Viktor, silleen oli toisissa kisoissa, mutta me saatiin sitten mukaan Eddie Bremer, joka oli kyllä ei huono paikkaaja. Kyllä, tosi taktisesti lahjakas kaveri, niin se auttoi paljon. Mikä voi olla tärkeämpi kisa kuin Hangon regatta? Mihin se Vikke oikein oli mennyt? Silloin oli F18 EM. No okei, hyväksy. Mä en ole ihan varma, onko se kuitenkin tärkeämpää kuin Hangon regatta. Joo. Loistavaa. Mutta hei, nyt turvallista kotimatkaa ja missä seuraava kisa? Helsingissä. Champis. Okei, mihin Sagitta suuntaa seuraavaksi? Turkuun Airisto Classic. Loistavaa, tervetuloa. Champikseen tietenkin, No, kotikisa. Okei, hienoa. Kiitoksia. Kiitos Eero. Kiitos.